Perhe viihtyy. Mukavaahan täällä lämpimässä. Varmaan tämä vesimäärän lämmittämiseen menee sellaiset 500 megawattituntia sähköä vuodessa. Ydinvoimalla tuotettuna ei lämmittämisessä syntyisi päästöjä. Kiva sinänsä. Jaha, Joonas vauhdissa. Selvästikin on tehnyt työtä ja voittanut itsensä ja Liukumäen välisen kitkan. Jasminen puolestaan kohta fluidissa ylöspäin työntävä voiman, joka on yhtä suuri kuin Jasminen syrjäyttämä fluidimäärän paino. Jarno kultakin näyttää nauttivan. Vesi voi muuten esiintyä kolmessa olomuodossaan pelkästään erityisessä kolmoispisteessä. 273,16 kelvinia 6 millibaarin paineessa. Jarnostakin on 62% vettä, mutta hyvin näyttää nahkoissaan pysyvän. Katsotko maailmaa insinöörin silmin? Huipputekijöille on merkittäviä tehtäviä tarjolla yhdessä Suomen suurimmista projekteista.